Moi, mä oon Evelina Virkki, hostelliyrittäjä. Idea lähti oikeastaan siitä, että me oltiin miehen kanssa maailmanympärysmatkalla ja siellä oltiin paljon hostelleissa. Katsottiin aika paljon siellä, että mikä on hyvää ja mikä huonoa. Ja jossain vaiheessa tuli sellainen idea, että voisi itse lähteä kanssa pistään hostellia pystyyn ja miten itse tekisi sen. Täällä oli lehdessä juttua, että Tampereella puuttuu edullista majoitusta, koska asiat oli jo siinä vaiheessa vähän ollut harkinnassa, niin siitä tuli se viimeinen potku sitten sille, että okei, että tämä on meidän juttu. Ja sitten mä lähdin opiskelemaan Almannille, että mä saan vähän jotain oikeata kokemusta siitä, että mitä se matkailupalvelujen tuottaminen on ja mitä kaikkea muuta vinkkiä sieltä voi saada. Almannilla yllätti eniten rentous. Ja mä tykkäsin tosi paljon siitä, että siellä oli käytännön opintoja paljon, eli mun mielestä enemmän käytännön kautta tehtiin kuin se, että oltaisiin oltu vaan istumassa paikallaan. Suosittelisin Almannia sen takia, että siellä on paljon ammattilaisia monelta eri alalta. Eli siellä pääsee oppiin ihan oikeasti. Jos on yhtään ideoita ja intoa, niin opettajilta saa tosi paljon apua ja informaatiota, että sä pääset toteuttamaan itseäsi kyllä. Onko susta huipputyypiksi?